Jonttu. Älä sano. No. Älä sano. Onko se uusi viikko ja uudet kuin? Ei vittu sä sanot. Eikö se, vedeksi on hermot tuohon noin? No pikkuhiljaa. Mut sanotaan, että jos... Et vuoden sisään, jos ei keksitä uutta. Niin sit lopetetaan. Me voitaisiin jossain vaiheessa pyytää katsojilta vähän jeesiä, että antakaa nyt joku uusi alkuslogani sulle. Se on totta, se on totta. Mut hei, tällä viikolla meillä on huikea vieras. Ja mä veikkaan, että se on sulle lähellä sydäntä. On. Mä ollaan otettu tänne meidän löylyihin. Haluatko esitellä? Joo. Tänään jengi viihtyy podcastissa vieraana Jeff Wallin. Somekokki. Kyllä, se on aika semmoinen hyvä kutsuma nimi, sopii kyllä. Tervetuloa Jengi viihtyy -podcastiin ja hienoa, että pääsit paikalle. Joo, kiitoksia paljon kutsusta. Tämä on aika mukava fiilis. Tämä on ensimmäinen podcasti, mihin mut on pyydetty, niin mä oon sillä otettu tästä. Niin itse asiassa sä laitat viestiä mulle, että tämä eka, niin muista ei tarvii jännittää. Ja joo, otat kaljaa niin paljon kuin haluat, toi on meidän tuottaja. Tämä on mun podcast. Jos tuntuu, että rupeaa lauset tökertää ja sammoltaan, niin sit vaan lisää keisariin naamaa, niin se lähtee. No niin, se sopii kyllä. Mistä idea, että lähdetään someen duunailemaan vähän kokkivideoita? No se tuli varmaan jostain, alkuunhan mä kuvaisin Instagramin My Story, vaan semmosia pieniä pätkiä aina kun teki ruokaa ja niitä joku kattoi ja kaverit tykkäs ja sit oma pikkuveli sanoi, että rupeaa nyt julkaiseen enemmän, että silloin taisi tulla TikTok, oli just aika kovassa huudossa, että vedät sinne videoita ja mä sanoin, että nyt todellakaan kyllä sinne laittaa mitään, mutta sitten laitoin ekaan videot, se taisi saada pari 3000 näyttöä ja se oli vissiin niin kuin jo hyvä määrä. Niin, niin kuin ekaksi, joo. Niin siitä sitten vaan niin kuin ihmisten kommenttien kautta se innostus niin kuin kasvoi ja sitten sinne rupesi tuottaa ja niitä videoita. Jäitkö vähän koukku, että sä rupesit seurailemaan, että katsotaan vielä enemmän ja enemmän ja haluat tehdä enemmän? Ja... Joo, kyllä siihen niin kuin ihan täysin koukkuun jäi siihen, just siihen positiiviseen palautteeseen jäi tosi paljon koukkuja siihen, että oikeasti ihmiset niin kuin tykkää katsoa ja tykkää sitä tyylistä. Sitten mulla tuli ensimmäinen yhteistyöpyyntökin tuli, vaikka mulla oli 12 seuraajaa vasta, niin joku otti yhteyttä jo ja sanoi just, että tämä sun video tai tämä tyyli, millä sä teet videoita, on tosi hyvä, että haluaa tarttua tähän niin kuin heti ja se on mulla edelleen yhteistyökuvioissa mukana. Ja... Aika makea, että tuommoinen tullut uskollinen yhteistyökumppani. Kyllä. Mistä on lähtenyt rakkaus ruokaa ja ruoan laittua kohtaan? No kyllä se on lähtenyt. Kun pienestä pojasta saakka ihan kotoa, että koti on niin kuin, tai kotona on ollut tosi hyvät ruuat aina ja paljon tehty ruokaa ja isä on viihtynyt keittiössä, äiti on viihtynyt keittiössä ja jääkaapissa niin kuin tänä päivänäkin siellä on niin paljon juustoja ja kermapurkkeja, että mä en niin kuin tiedä mihin ne kaikki käytetään aina, mutta se on ainakin semmoista herkullista ja hyvää ruokaa tehty aina ja paljon eri makuja ja kaikkia koitettu. Ei ole sellainen kuin perussuomalainen keittiö, että jauhelihaa ja makaronia ja ketsuppia. Joo, ei ole kyllä semmoinen ja kyllä niin kuin aina niin kuin on saanut siitä sit kuulla töissä ja sun muuallakin, kun mulla on aina kauheat kurmeeväät niin kuin ollut töissä mukana ja kaikilla muilla on vaan jotain peruseinästä. Täytyy sen verran sanoa, että sä oot kumminkin huippukokki tai hyvä kokki ja meillä on toinen tässä kaveri, joka on hyvä ruoanystävä. Niin sitten mä katson vaan, että äijä on vaan hyvässä kunnossa. Eli Jontulle vinkiksi. Siis tää on vinkki. Sun täytyy ottaa vinkkejä. Eli hyvää ruokaa pystyy tekemään terveellisesti. Mä en itse asiassa ihan allekirjoita kyllä, että kyllä niin kuin hyvä ruoka vaatii. Tarvii suolaa, rasvaa. Kaloreita kyllä, niin kuin sitä mieltä mäkin olen, mutta kyllä niin kuin itse tulee sitten nykyään ehkä pikkasen vähemmän mitä ennen, mutta tulee aika paljon niin kuin sit syötyä myös terveellistä ruokaa ja välillä mietittyä niiden kaloreidenkin kautta, että ei voi koko ajan tehdä semmoista epäterveellistä ruokaa. Mutta. Nyt sä kerrot Wallin mulle. Niin, onks mä liian myöhässä? Joo. Eihän koskaan ole liian myöhässä. 100 kiloa sitten olisi pitänyt kertoa. Sun pitää tulla 3 vuotta sitten kertoa nää jutut. Niin. Mistä sä saat inspiraatiot ruoan laittoon? Koska itse kun miettii, varmaan tosi monelle kuuntelijakin on ongelma se, että kun sä teet sitä perusruokaa, niin se on aina se sama kaava. Se on just se jauheliha, jotain perunoita, tiedätkö? Ja no varsinkin lasten kanssa tuntuu, että se on vaan nopeeta, että sä pääset vaan siitä tilanteesta veke. Niin mistä sä saat inspiraatiot? No se tulee niin kuin milloin mistäkin oikeastaan. Välillä se tulee toisten videoista, mitä kattelee, että saa sieltä, mutta aika usein se tulee vaikka niin kuin ennen kuin ajelin töistä kotiin jo. Ja mä saatoin siinä saada jonkun inspiraation, vaan ihan yhtäkkiä päähän, että nyt
tarvii koittaa tätä. Sitten vaan kaupan kautta himaa sanomatta kellekä moro suoraan keittiöön, tekee ruokaa, kuvaamaan videoon. Sitten mä editoin sen ja 11 mä olin valmis ja sitten mä menin nukkuun ja mä en ollut vieläkään kellekä sanonut mitään kotona. Sitten kun mä saan sen inspiraation, niin mä todella niin kuin meen siihen niin kuin sisällä. Laput silmillä. Niin, ja kyllä, kyllä. Ja sit mä, se on niin kuin semmoinen todellinen intohimo itselle ollut ja on vieläkin siis, mutta... Onko miten, niin, mä en tiedä miten Jontulla, kun säkin dikkaat tehdä ruokaa, niin näkyykö sulla Jonttu esimerkiksi joku tietty, tiedätkö, kun puhutaan tuon aasialaista tyylistä ruokaa ja on tietty maan osan tyyliin, niin näkyykö äijillä tavallaan ruoanlaitos, että hakeutuuko se väkisinkin aina jonnekin tiettyyn tyylisuuntaan vai onko se vaan ihan laajaan repertoariin ruoanlaitossa? Miten? No mulla oli ainakin niinku ennen kuin tein näitä videoita, niin oli jopa paljon monipuolisempi ehkä se, mihin se... Että se oli vähän aasialaista ja teki milloin mitäkin, mutta nyt se menee ehkä mulla niinku videoiden suuntaan ehkä enemmän semmoinen suomalainen ruoka. Tai aika vähän, mulla on mulla muutamia aasialaisia reseptejä, mutta aika paljon se on semmoista helppoa kotiruokaa nykyään ja ehkä semmoisella pienellä twistillä niinku tehtyä. Ja toi on ehkä ihan fiksua, koska nykyään jengillä tuntuu olevan niin kiire ja tuntuu, että en mä nyt halua haukkua ketään, mutta tuntuu, että semmoisia uusavuttomampia ihmisiä on enemmän ja enemmän johtuen. Ties varmaan monestakin syystä, mutta jengi ei varmaan osaa tehdä tiedätkö, perusruokaa. Mä en tiedä, mitä kotitaloudessa nykyään opetellaan, koska tuntuu, että jengi ei osaa tehdä nykyään niin kuin, ruokaa hirveästi. Mutta jos katsotte meitä vaikka kauppaan, niin sä katsot, että se on tosi paljon valmis. Ja sanotaan, että sulla on dippikin tulee nykypäivänä, niin jos mä väärässä, että siellä on dippikin, mikä on sekoitettu valmiiksi, että se on jo tietyn, tai kerma on tietyn makunen, niin eikö sehän vähänkin siihen tappaa jo luovuutta? Siltä peruskokilta mun mielestä himassa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä tosta ja niinku, kyllä itsekin sen myönnän, että on monia valmistuotteita, on niinku joku dipit ja joku, joo. Niin ne on oikeasti, ne on tosi hyviä ja jopa parempia mitä itse. Joo, ei se tarvii niinku sulta sekoittelee. Niin, ei, mutta itsekin ehkä just niinku omilla kanavilla haluan niinku painottaa sitä, että ihmiset menis sinne enemmän sinne keittiöön. Sä kuitenkin saat sen ruoan paljon halvemmalla, kun sä teet itse, sä saat isomman määrän. Ja se ei ole niin vaikeeta se ruoanlaitto. Just näin. Et oma niinku naisystävä on hyvä esimerkki, hän osaa kyllä laittaa ruokaa, mutta se antaa mulle välillä niinku videoideoita. Sitten mä sanon, että no ei kai tommosta nyt tarvi, kun kyllä ton nyt tietää kaikki. Sitten sanon, että no ei hänkään tiedä. Joo. Niin se on, että mitä yksinkertaisempi, niin sen niinku ehkä parempi ja semmonen niinku kyllä. Video siitä tulee. Tätä mä just hainkin, että kyllä niin kuin nykyään jengi osaa niin kuin vedenkin keittää pohjaa. No, melkein, joo. Kyllä, oli mullakin toi yläasteella sellainen kaveri köksän tunnilla, kun toi ruvettiin tekemään munavoita, niin se rikkoi ensimmäisenä munat kulhoon. Kun yleensä ne keitetään ja sitten sekoitetaan voi sinne joukkoon, mutta se rikkoi munat kulhoon ja rupesi, en tiedä mitä se olisi tehnyt, mutta opettaja kerkesi siihen väliin, että kannattaa keittää ne niin kuin kuorineen, että se on. Joo. Vähän helpompi. Joo, ei tule munakasta silloin. Niin. Onko äijä, ainahan kokeilla joku bravuri, mikä on, niin mikä äijä semmoinen, että jos mä pyydän tekemään, että tee joku hyvä ruoka, niin sun tulee varmaan joku mieleen, niin mikä on semmoinen? Mikä on Jeff Valli, niin kuin sanotaan, että hei, duunappa meille nyt semmoinen. Joo, tätä kysellään niin kuin tosi paljon ja mä oon, niin kuin aina mä oon miettinyt tähän, että mikä se sitten on, kun tuntuu, että on, niitä on paljon, mutta kyllä mä melkein nykypäivänä sanoisin, että se on niin kuin peuran sisukka ehkä tulee siihen lisukkeen kylkeen, niin ehkä se on semmoinen bravuuri ja semmoinen, mitä ei niinku, moni ei ole edes syönyt peuraa. Itsellähän se on aika kuin isä metsästään. Niin. Se on tosi jännä, että meillä on tosi paljon riistaa Suomessa niin ja kalaa. Niin suomalaiset syö todella vähän. Mulla oli syksyllä, muistat sä, mä testasin 4 viikkoa, mikä todellisuus oli 3 viikkoa, kun mä en jaksanut enää olla. Mutta siis riistaa on okei, porohan saa Lapista käristystä. Siis tosi, mun yksi lempiruuista on niin kuin Lapin kebappi, eli poron käristys. Mutta sitten on tämä peura, niin jengihän ei tiedä, miten niin kuin hyvä liha peuralihakin on. Joo, siis se on niin kuin järkyttävä hyvä liha. Et kyllä niin kuin menee ohitte niin kuin naudan sisäfileen mun mielestä. Et poro sitten on ehkä vielä korkeammalla tasolla, jos otetaan poron sisäfileen, mutta peura on todella hyvä. Kyllä, et harmittaa, miten vähän suomalaiset syö peuraa ja riistaa ylipäätään. Ja kalaa pitäisi syödä niin kuin jonkun ohjekirjan mukaan 2 kertaa viikossa. Riittääkö kalapuikot? Niin. No siis, se kalapuikkohan ei ole huono ilman sitä kuorutetta, että sehän olisi niin kuin hyvä. Niin. Sehän on seitä tai turskahan se on, mutta
jännä, kun suomalaiset syö kalaa, niin se on aina lohi. Niin. Kun meillä on niin kuin erinomaisia ruokakaloja tuolla, kuha ja ahvenfile, niin nehän on parhaita kaloja mun mielestä. Kyllä, joo, ja järvikalat ylipäätään, niin, niin ne on, niissä on, niin kuin huippukokikin sanoi, että niissä on niin kuin parempi maku kuin sitten taas tuommoisissa muissa. Että kalaliemenkin saa kaikista parhaimman järvikalasta, eli ahvenesta ja kuhasta yleensä. Että sitäkin monet tekee vain lohenruodoista esimerkiksi. Kyllä. Siinä kalakeiton ohella, mutta se kannattaisi tehdä niin kuin järvikaloista. Mutta yksi parhaimpi kalo, mistä mä itse dikkaan, niin on kuha. Mä en tiedä, mikä kuha, siinä on. Tiedätkö, se ei tarvii muuta kuin pannulla vähän voita siihen, tiedätkö, ja vähän pieni suolapintaan. Kyllä. Se, mun, siis näillä mun taidoilla. Mä en ei, mikään... mutta se on aika lähellä, koska ei se mun mielestä ainakaan, mites valliin, niin kuha on erinomainen. Ei. Kala on todella hyvä, ja vaalea kala, kuha ja hauki, ahven, niin kaikki vaan isossa voissa pannulla, ja voi leivittää ehkä hiukan jollain ruisjauhoilla vielä pintoja, jos haluaa vähän rapsakkuutta enemmän. Aivan järjettömän hyvä. Joo, se on sääli, että suomalaiset syö niin vähän just peuraa ja riistaa ylipäätään kalaa, mutta mä testasin tosiaan tätä, niin siinä vaiheessa kun olet 2 viikkoa syönyt kalaa, koska ne kasvis kaikki jutut, niin ei. Joku sanoo mulle, että soijarouhe, että et sä erota sitä jauhelihasta, niin kyllä se vittu, kyllä se vittu vaan, kyllä mä erotan, jos mulla on makaronilaatikko tehty pahvilaatikosta tai lihasta, niin kyllä mun niin kuin makunystyrät ainakin erottaa tämän. Joo, ei kyllä omakin nystyrät erottaa. Pääkään niin kuin tuohon, mullakin muutamia yhteistöitä tullut tuolta vegaaniruuan puolelta, mutta en mä niin kuin haluaisi lähteä siihen. Mun mielestä saa syödä vegaanista ruokaa, mutta itse en siihen. Mulla on sama. Kyllä se liha on liha aina muistaa. Kyllä, ja niin, totta kai niitä puita proteiinilähteitä on, mutta kyllä itselleen se liha on tärkeä. Ja vastaus tuohon sun edelliseen, että onko mulla mennyt se tavallaan johonkin tiettyyn kategoriaan, niin kyllähän nyt tässä niinku, jokainen liha. Tietää lihaa ja varsinkin savulihaa ja tuohon barbecue-meininkeen. Niin kun huomaa, niin täällä ei mahu enää himapihalle noin, niin ne on täällä varastossa noin grillit ja savustimet. Niin kyllä semmoinen Texas style barbecue on kyllä iskenyt itteeni aika pahasti. Se on hauska vaan siis huomaa, että jokainen löytää sen oman suuntansa ja se on joku tietty tyyli, mitä tekee. Niin sen verran täytyy kysyä Vallinilta, että miten kun sä meet vaikka kylään jonnekin ja ihmiset tekee ruokaa, niin miten kokki, sä arvostelet heti, että vittu mitä paskaa. Tuleeko semmoinen olo, että tulee arvosteltua ja mietitty, että voi raukka, että tämäkään osaa tehdä ruokaa. Voi reppanaa. Ei, toi on ehkä, mulla tulee enemmän kiusallinen olo siitä ehkä, että se luulee, ketä sen ruoan on tehnyt, että mä haukun sen ja ihan pystyy, mä en tykkää siitä ruoasta. Kattoo sua tälle. Niin, joo, ne on kauhean niin kuin, moni suorasanainen sanoo heti, että sanot heti sit, jos tää on ihan paskaa oikeesti, että mä haluan kuulla sen rehellisen palautteen, mutta siis pääosin niin kuin ne, ketkä tekee ruokaa, niin se ruoka on hyvää. Niin kuin. Ja mulla, mä kategorioinkin niin kuin mun mielestä ruuat niin kuin huonoihin ruokiin ja hyviin ruokiin, koska et sä voi niin kuin välttämättä sanoa, että mikä ruoka on täydellistä, koska meillä on monia makuja ja mun mielestä se on hyvä, vaan pitää aina, että ruoka on hyvää tai huonoa, mutta en voi sanoa, että koskaan ole saanut, mutta kyllä pääosin niin kuin kaikkien tekemä ruoka on hyvää, ketä sitä itse tekee. Toi on aika hyvä. Mulla on kans ihan sama, että mä oon laittanut taas sen viivan siihen, että ostaisinko mä uudelleen. Jos mä ravintolassa saan ruoka-annoksen, niin se todennäköisesti on hyvää, mutta sitten siinä joku muu mättää, että se on liian pieni tai hintalaatuisuuden kohta tai jotain. Niin mä oon aina laittanut semmoisen standardin, että ostaisinko mä tämän annoksen uudelleen en. Joo, totta. Se on hyvä. Joo, itse asiassa ravintolapuolella, mä niin kuin ajattelin, että mä menen johonkin juhliin. Niin, juuri se on, joo. Äidit tekee ruokaa. Mutta tulisit sä uudelleen syömään? En. Niin, joo, mutta se on onneksi ilmasta yleensä, niin se juhlissa ei tarvitse maksaa. Mutta ravintolassa sitten joo, ehkä niin, ne sit jonottaakin. Pikkasen kriittisempi sen ruoan suhteen, että monesti on sillä lailla kyllä, että tulee todettu, että perkele, kun en kotona tehnyt, että olisin saanut paljon parempaa. Mutta. Joo. Niin se nykyään valitettavasti vaan menee. Et, kyllä, kyllä. Että himas vaan kun teet itse, niin saat sitä, mitä haluat, ja yleensä se on vaan paljon parempaa. Kyllä. Mutta sanokaa äijät, mikä tekee hyvän kokin? Mikä on hyvä kokki? Tavallaan joku merittihän sille pitää olla, että totta kai pitää uskaltaa käyttää. Siis merititähän on joku miselle tähden ravintolas, kun olet ollut, jos haluat tolleen. Mutta kyllä mä sanoin, että hyvä kokki on, kun se tekee perusruokaa hyvin, mikä maistuu ja haluat uudelleen. Että jos sä käyt Vallinilla syömässä makaronilaatikoa ja sit sä mietit himamatkalla, että vittu kun oli hyvää makaronilaatikkoa. Että se jää niinku mieleen ja sulla tuli hyvä mieli siitä. Kyllä. Niin kyllä mä sanoin, että silloin on hyvä kokki ollut kyseessä.
Kyllä, joo, ehkä just toi ja ehkä se just, että ei välttämättä tarvi aina sen perusruokaan välttämättä mitään reseptiä, että se tulee vähän sieltä selkärangasta se, että kuinka paljon suurin piirtein nyt tähän tarvii sipulia ja kuinka paljon, totta kai jotain pitää niin kuin resepteistä varmasti katsoa monen, mutta että ei kaikkia tarvisi, niin mun mielestä se on se ja kuitenkin, että ylipäätään menee sinne keittiöön, niin kyllä se, niin kuin, ei siellä montaa kertaa tarvitse tehdä, että susta tulee jo hyvä kokki. Kyllä. Se on aika helppo. Että saatte nyt ihan rohkeasti mikropitsat pois ja keittiöön vaan. Ei, mulla on vaan se, että se vaatii vähän aikaa, tiedätkö, niin ei ole vaan sitä aikaa niin hirveästi. Että sen otat takia sitä aikaa, koska jollekinhan se on, sulle on imuroiminen, tiedän, sulla on siivoaminen, mutta imuroiminen on terapiaa, jollekin auton peseminen. Mm. Onko Valliinille, onko sulla alun perin ollut semmoista omanlaista terapiaa se ruoanlaitto ja sitten? Kyllä se on ja se on vieläkin, niin kuin, siis mulla on ihan... Niin sä menet ihan moodeihin. Niin, että mulla on niin kuin, kun perus iltapalaakin, vaikka mulla olisi kuirankka päivä ollut ja mä tuun jostain vaikka salilta kotiin jo. Ja sit mä ajattelin, että mä teen kuin munakkaan vaan. Mutta kyllä mä siihenkin rupean hifistelemään. Mä teen aina jotain ja mitä jääkaapista, niin sit sitä vaan niin kuin ajatus juoksee ja kaiken näköisiä. Yhtäkkiä marinoidaan jotain punaisipuleita. Oi vittu, ja mä muutan teille. Mun on pakko sitä, mä epäilen, että sun puoliso on varmaan otettu, kun on tommonen kokki, koska, tai siis hyvä ruoanlaittaja kotona, koska mä voin sanoa, että Suomessa ei ole hirveän normaalia, että miehet tiedät, että se painaa syviä ruokia kotona. Onko mä väärässä? Jos mulla olisi muija hima, niin se olisi ihan samanlainen pikkarit märkänyt, että se on ihanaa, kun sä teet ruokaa, mutta ei oma käden oikeutit jakaan. Joo, no sillä lailla niin kuin kaikki kuvittelee, että olisi, niin, mutta... Ei irtoa pedaalia vai sun? Sanotaan, että voisi enemmän kirrota, ei vaan. Terveisiä vaan kotiin. ei vaan kyllä Jenna arvostaa kyllä kovasti tätä mun ruoanlaittoinnokkuutta ja semmoista ja ylpeänä aina niin kuin pyytää kavereitansakin syömään, että tietää, että mä teen hyvää ruokaa, mutta Jennalla on sitten taas tosi kova sporttiinto päällä, se syö todella terveellisesti. Ja tarkkana, että ja mitä kaloria just näin. Joo, ja aika tarkkaan kaikki määrät ja kaikki, niin ehkä se menee niinku, sit mun ruuat ei välttämättä kelpaa siihen, mutta nykyään mä oon niinku panostanut siihen, että mä otan siitä sit vähän sivuun, mitä joo, mä en laita sinne kermakastikkeen joukkoon, vaikka jotain kanoja, että mä pyrin kyllä tekemään aina, kun mä teen niin koko perheelle niinku ruoan, mutta... Mä luulin, että sä sanoit, että mä oon nyt pyrkinyt siihen, että mä laitan reilusti suolaa ja rasvaa, että se jää mulle varmasti se koko anto. Niin, joo, mutta ei kyllä, niin kuin, kyllä kotona arvostetaan, mutta ei syödä. Että aika usein mä saan yksin syödä sen ruoan, minkä mä oon tehnyt. Okay. No niin. Mutta sen verran täytyy kysyä, että jokainen tietää varmaan molemmat, että ruoan hintahan noussut, siis raaka-aineiden hinta. Miten mä voisin kuvitella, että näkyykö se kokkaamisessa, että joutuuko... Mulla on itsellä ainakin, kun mä meen kauppaan, niin sitähän monesti haluaisi ostaa jotain, mutta kun se hintahan on se, mitä on, niin loppujen hyvä ruokahan jossain tasolla arvokasta, mutta sä sanoit, että se ei välttämättä ole sitä, että sit sä voit säästää siinä, kun sä teet itse, että ei ole sitä einestä, vaan niin näkyykö äijän tekemisessä toi hinta, että kun hinta muuttuu, niin muuttuu reseptit sitten sitä mukaan. No ei. Toi on muuten hyvä. Niin. Ei, mutta siis miettii tälle näin. Niin. Niin. Mä oon aina ollut vähän semmoinen, että on niin kuin omalla tapaa aina ollut vähän semmoinen huono rahan käyttäjä, että mä en oikein ikinä kato, että riittääkö mulla rahat johonkin vai ei. Mä yleensä vaan ostan, että en mä ole sitä sillä lailla niin kuin huomannut. Mutta on... Tolleen puhuu marssipäällikkö. Mutta on sen kyllä huomannut, niin kuin, että mikä se kysymys muuten oli? Mutta ylipäätään vaan, että raaka-aineiden hinnat on noussut. Niin, on noussut. Niin muokkaantuuko sun reseptit tai että joutuuko sillä lailla karsimaan? Ruokailukulttuottumukset niin sitten. No ei oikeastaan, mutta aika paljon niin kuin sitten, niin kuin varsinkin jos tekee vaikka kalareseptin, niin kyllä niin kuin puolet kommenteista on siitä, että tekisin, mutta kun on liian kallista. Tämä on se haastava. Ja sitä mä mietin, että fakta on se, että joku, vaikka nyt se esimerkki lohi, mitä suomalainen syö, niin se on oikeasti arvokasta. Se on. Ja sitten sanotaan tälle, että varsinkin sit, kun on lapsi, kun on tommosia teini-ikäistä ja siitä välistä vielä, kun ne määrät on niin isoja, kun ne syö, niin siis munhan pitää ostaa teurastamoa sinne lihaa, niin sitten siinä vaiheessa rupeaa, ne rahat menee jo. Sitten se on joku semmoinen perusti, että sä hiilihydraattipommi, missä on jotain, mitä ikinä onkaan. Niin. Mut nykyään ei taida enää olla, mutta mennään tästä vuosia, kun mä olin Helenillä vielä töissä, niin mä mietin, kun yksin asut, niin joo, jos mä ostan salattikamat, tiedättekö, kaupasta, siihen joku kanafile, vähän riisiä, niin se hinta versus se, että kun mä ajoin pitskusta,
aina duunimatkat, ja siinä oli 5 € pizza. Mm. Niin se oli varmaan tyyliin, kun mä kävin kaupassa ostaa nämä raaka-aineet, että riittikö 15 €, että mä olisin saanut sen 3 pizzaa sit siitä. Kyllä, kyllä. Niin, ja sit yritä sit syödä terveellisesti, ja nyt on, hinnathan on mennyt ihan älyttömiin. Niin et jos nyt saa niinku 6-7 € pizza, niin se on niinku halpa. Että se on halvempi syödä paskaa kuin terveellistä. Tämä on just se ongelma, mikä mun mielestä, tai mitä mä koen. Joo, se on kyllä itse asiassa, joo, nyt kun sen tollain esitten, se on itse asiassa tosi iso ongelma just, että sitä, mitä itsekin on tuossa sanonutkin, että on nykyään halvempi käydä niin kuin lounaalla kyllä syömässä melkein kuin tehdä kotona, mutta kyllä mä nyt silti uskoisin, ja, että se halvemmaksi tulee se ruoka tehdä kotona, mutta ehkä niin kuin suomalaisella se esimerkiksi itsekin kun syö, niin jos on lohta, niin mä syön sitä lohta reilun 0,5 kiloa ja perunaa 200 grammaa, kun se tarvitsisi olla vähän niin kuin toisinpäin kyllä se suhde. Kyllä. Että ehkä vähän syödään sitten, että voisi sitä lohtakin riittää se 150 gramman palaa ja näyttäisi vattansa sitten sillä perunalla ja mahdollisesti salaatilla, että ehkä se siinäkin niin kuin sitten se hinta nousee, koska syödään paljon enemmän sitä proteiinia. Kyllä. Ja jos sen haluaisi niin kuin halvemmaksi tavallaan per annos, kun sä teet himas hyvää ruokaa, puhutaan nyt vaikka perus makaronilaatikko, niin sitähän pitää tehdä iso määrä. Sitten kun sä yksin teet, niin kuin yksin asut, niin teet, sä syöt sitä maanantaina lounaaksi iltapala tai illalliseksi tiistain duunissa, tälleen. Niin kyllä mä sanoisin, keskiviikko 3. päivä menossa 6 ateriaa sitä makaronilaatikkoa, niin ei kyllä maistu enää samalta kuin se uudistullu. Joo, se on kyllä kans itselläkin, että kyllä, niin kuin, kyllä se ehkä pari päivää menee sitä samaa, mutta kyllä se 3. päivä rupeaa olemaan liikaa. Että sillä, kun on enemmän syöjiä tietysti, niin se menee nopeammin. Menee ja siinä ei auta edes mentaalipelit, tietysti, että tämä on vaan polttoaine, tämä ruoka on mulle vaan polttoaine. Kyllä siellä herkästi on jossain lounaalla, vaikka oli eväät mukanakin, että kyllä itselläkin mä muistan, kun on käynyt niitä, että on kauhean kasaan tehnyt ruokaa ja 3. päivänä on eväspurkit töissä mukaan, kun mullakin on yleensä 2, kun tuli tehtyä pidempää päivää, niin ei, sinne jäi molemmat purkit ja lounaalla ja hesellä käy. Joo, sitten ne on vielä viikon päästä siellä kaapissa. Kyllä, joo, sillä siinä käy. Mutta toinen, mitä mä oon huomannut, se, että en mä tiedä, onko se ihan legenda vaan, että pyttipanni on keksitty siitä, että on otettu kaapista vaan niittiä, että se ruokia, mitä on jäänyt ja pantu sinne. Mutta mä teen sillä, että mun kokkaus on sitä, että tiedätkö, kun sinne jää. Tämä haluan kuulla. Ota videolle. Tätä haluan somehen. Mutta siis tiedätte sen, että sinne on jäänyt jotain, jäänyt kaapista, joku purkki on jotain ja jotain tota. Niin sä teet jonkun ruuan, että sulla on vaikka pääosassa ne perunat ja sitten on jotain lihaa. Sitten tiedätkö, mä laittelen vaan, mitä löytyy kaapista, että mä saan vaan purkkeet tyhjäksi. Vittu, tästä tuli hyvä. Onko toi epänormaalia? Ei, kun toi on täysin normaalia. Mulla käy itselläkin toi sama, että mä en niinku oikeastaan mieti, mitä mä teen. Just kaikkia tähän jämiä vaan pannulle, ja siitä tulee niinku oikeasti hemmetin hyvää yleensä. Joo. Ja sitten ei muista yhtään, mitä siihen on laittanut, mutta hyvää siitä tulee. Ja sitten palataan siihen, että ruoan laitoshan ei ole oikeaa ja väärää tapaa. Ei olekaan. Niin tähän tullaan, eli sitten tulee näitä herkkuja löytyy. Kun kyllä, kyllä. Ja toihan kertoo, että vaan että sä osaat tehdä ruokaa. Kiitos. Hei, tämä on hieno kuulua. Mä jotenkin mietin. Ja uskallat yrittää uusia. Kyllä, eikö se ole rahapula? Se on nykypäivän huippukokki. ei vaan. Mutta onko semmoisia maita tai jotain, missä haluaisit käydä testaamassa ruokia, mikä on, tiedätkö, mikä sen to-do-listalla? Todella paljonkin niitä maita. Ensinnäkin mä en käynyt Thaimaassa koskaan, niin sinne haluan ehdottomasti jossain kohtaa. Hyvä ruoka. Siellä on hyviä makuja. Kyllä, joo. Mä tykkään niin kuin asialaisista mausta tosi paljon, että tulee kotonakin niin kuin mikä se on, korianteri, eikö sitruna? Korianteria mä laitan melkein joka paikkaan. Joo, sitruna ruoka. Sesamiöljyt ja miten tykkäätkö tulisesta ruoasta ylipäätään itse? Mä tykkään semmoista vähän tulisesta, mutta en mistään överi. Eli et sille, että kielestä tuntuu, mutta ei ruoan maku ei peity. Joo, just sillä, että en ole lähtenyt noihin hot sauce testauksiin tai mihinkään. Sä saat mukaan. Tänään testaillaan. Saat mukaan tuossa. Hei, se olisi muuten hyvä. Onko kolme kaveria sulle tuttuja tuossa pöydällä? Ei ole varmaan ihan kaikki, mutta Texas Pete ei kyllä niin tuttu tuote. Mutta saat mukaan, niin pääset testailemaan Peteen. Te voit katsoa silmiä ja ne katsoo sua ja aamulla istut sitten vessanpöntölle. Joo, ja muistelet. Muistelet meitä ja kiroilet. Sen verran täytyy sanoa noihin maistavaa, niin itsekin tykännyt reissaa, niin yksi huonompia ruokia niin on ollut Kuubassa.
Et sanotaan, että siinä vaiheessa, kun sulla on kaikki ruoka maistuu samalta, että se on samanlaista mössöä, niin silloin mä voin sanoa, että kokki on epäonnistunut. Kyllä. Koska mä oon tälle vanhemmalle jää oppinut, tämähän on nyt normaalia kokeille, mutta sulla pitää olla vähän sitä happoa siellä ja mä dikkaan, että on sitä suutuntumaa, että sulla on vaikka salaatti, niin sä saat sinne jotain, on se pähkinä tai mikä ikinä onkaan se suutuntuma. Kyllä. Mä oon oppinut tämmöisiä hienoja termejä tässä, mutta se on, tiedätkö, kiitos näiden teidän, ketä teette niitä videoita ja muut. Niin, et se, joo, tiedätkö, mitä suuskin tuntuu hyvältä, että se ei ole semmoinen vaan mössö, tiedätkö, että kyllä, mikä juu, menee. Juu, se on pitää tuohon just sanoa, että arvosta äijääkin, kun mä yritän tehdä TikTokia välillä, niin se on raskasta. Siis niin. Se on paljon helpompi tehdä niinku kokkishow. Mm. Se kamera on paikoilla, mä paan rekkiin ja sit kun mulla on ne filut, editoitko sä puhelimella noin sun TikTokit? Ei, mä editoin ihan tietokoneella nykyään. Kyllä se niinku, sanotaan, että alkuun se oli tosi työlästä. Nykyään on vähän kehittynyt siinä, niin se menee, kun itselläkin on leikkaustyyli, on semmoinen, että sipulin pilkonnastakin tulee 20 eri pientä pätkää. Ja se on makea tyyli, mutta se on se oma. Se on se sun oma leima, mikä näkyy siinä ja se pitääkin näkyä. Tuleeko paljon vielä, kauan sä oot nyt tehnyt noita niinku kokkivideoja säännöllisesti? Mä heittäisin, että varmaan pari vuotta. Suurin piirtein. Onko vielä tullut? Mulla on joskus tullut vaan silleen, että ai vittu, tänään on hyvä fiilis, nyt rupeaa tekemään safkaa, tykkään tehdä ruokaa. Oni, nyt tehdään TikTokia. Esimerkiksi eilen lounaalla käytiin, niin mä unohdin kuvaa puolet. Nyt mennään vähän lounaalle tänne näin, ja sitten huomaat tyhjä lauta, että ei vittu, mä unohdin kuvaa ateriaa. Ja tuleeko sulle vielä paljon semmosia, että sä tiedät, että sulla on se oma editointityyli ja tälleen, niin onko väliin semmosia, että vittu, mä unohdin kuvaa ton ja. No ei tule itse siinä ruoan valmistusvaiheessa, ei tuu niitä, mutta sitten just on vaikka, että on yhteistyökumppanin kanssa sovittu, että mä otan valmiista annoksesta kuvaa ja ne saa käyttää sitten vaikka omilla sivuillaan, niin sitten unohtuu siitä sitten ottaa se kuva ja sitten tajuaa, kun se on syöty jo, niin sitten mun on pakko perkulle tehdä vaan se uudestaan se ja sitten ottaa se kuva, että semmosia tulee, mutta ei tule niinku ruokaa tehdä, se ei unohdu. Se on jännä, kun meillä on Atenkaan podcastissa kanssa, me muistetaan kyllä aina tehdä vieraan kanssa tämä jakso. Mutta sitten kun me saadaan tämä purkkiin, niin muistuta meitä, että me otetaan yhteiskuva. Se on tärkeää. Se tuuppaa aina unohtuu, koska se on aina kiva, kun se jakso tulee ulos, niin laittaa sitten meidän someen, hei, meillä oli nyt Chef Wallin vieraana. Niin, mutta se on ihan sitten turha ajatella enää, kun me tässä ollaan ensi viikolla, että ai niin, meillä oli Wallin viime viikolla. Me ei vittu otettu sitä yhteiskuvaa. Eikö se on jännä, nykyään kato sieltä vaan leikkaa jonkun päin? Meihän leikkaa. Meillä on onneksi näppärä äijä tuolla, niin se leikkaa. Tuli vaan mieleen, mä joskus siis ihan huumorimielessä yrittänyt tehdä jotain ruokaa. Että se pitää just pätkää. Mulle vaan käy sillä lailla, että kun mä rupean kuvaan, niin tiedät, se takana kiehuu ne makaronit yli ja sit sun palaa sieltä, että toi pohjaa ja toi. Sä et ole mediaseksikäs. Eikä käykö sulla ikinä sillä lailla, että vaan teet sä vaan niin osissa sen videot, että siellä ei yhtä aikaa ei kiehu oikeasti mikään? Ei, kyllä mä teen sen ihan sillä lailla, kun mä tekin sen normaalistikin ja todellakin käy sitä niin kuin, että kiehuu vedet yli ja joku homma ei onnistu, mutta se on leikkauksen taikaa sitten, että se leikataan sillä, että se saadaan näyttää. Editoimisen taikaa. Niin, ei se aina niin sutjakasti mene, mitä video antaa ymmärtää. Että. Eli säkin oot vaan ihminen, kyllä, eli koketkin tekee. Mut jotenkin on kyllä huomannut sen, kun kuvaa sitä videoa ja kun on se kauhean aggressiivinen tyyli, niin sitten mä kokkaankin jotenkin paljon aggressiivinen. Mulla on kauhean kiire siinä videoon. Sitten kun mä kokkaan ilman videoa, niin mä teen paljon rauhallisemmin asioita. Ja sitä nauttii. Mä oon itse asiassa nähnyt sun videossa, kun Wallinin on ollut sitten tyyli, että sitten vetetään ne sipulit. Säkin otit nyt johonkin omiin juttuun, olet ottanut saman tyylistä. Ai, pilko sipuliin. Niin, oli tuommoista, että oli tiedätkö, sama henkinen idea. Niin, siis lyhyt varmaan, niin. Mutta Jeffihän tekee silleen, niin kuin, silloin 20 videoa just siitä samasta. No, mutta siis sipulin pilkko minä nyt ei ole, mutta siis se on, et sä sipulista muuten saa kuin lyhyen semmoisen ytimekkään. Ne ei oikein. Että jos sä rupeat, niin kuin, et sä saisit mediaseksikästä mitenkään, että tässä on sipuli, mä kuorin sen ja nyt mä viilotan sen ja nyt mä rupean silppumaan. Sitten sä vedät silleen just nautit. No, se ei ehkä. Se niin toimisko. En tiedä. Eikö se pitää olla sitä. Joo, ja kyllä teki niin kuin alun perin kun rupesi just tekemään noita videoita, niin ehkä puolet oli just sitä ruoanlaittoa ja puolet oli vaan sitä, että sitä veitsen käsittelytaitoa niin kuin, että mä luulen, että se on jakautunutkin aika 50-50, että moni vaan katsoi sen takia, kun se on veitsi käy hienosti eikä kiinnosta se reseptiikka pätkääkään ja puolet on sitten taas niitä. Tämä kiinnostaa se reseptiikka. Mutta. Hei sen verran, minkälaisia haaveita äijällä on, että jossain vaiheessa oli muoti, että kokilla oli ja hyvillä ruoanlaitteilla oman ravintola, niin onko äijällä haaveena, että voisi olla oman ravintola tai mitään tuommoista?
ei ole semmoista, että haaveena ehkä olisi se, että voisi pitää jotain tämmöisiä pop-up-tyylisiä juttuja jossain ja tehdä ruokaa silloin tällöin ihmisille. Mutta en näe itseäni kyllä niinku ravintolassa töissä. Et jotenkin ehkä siitä ruoanlaitosta kotona loppuisi se intohimo, jos mä tekin sitä vielä päivällä työkseni. Mä haluan pitää sen semmoisena, että se on mulle intohimo oikeasti. Just tää. Tätä me ollaan juteltu kaikkien kanssa. On se urheilijaa, ruokaa tai mitä vaan, niin intohimo pitää olla sitä juttua kohtaa, koska sit jos se kuolee, niin se varmasti näkyy jo sit reseptissä tai jossain muussa. Niin, mä oon kanssa kyllä huomannut, että pitää olla niinku kaksi puolta. Eli jos me nyt tässä painetaan Atenkaan podcastiin, niin ei mulla käy mielessäkään, että mä rupean himasena tekemään podcasteja. Niin, enkä mä jotenkin sit näen vaikka, ottaa vaikka Hans Välimäen, mikä on ihan huippukokki Suomessa, että hän on intohimoinen kokki, mutta ei välttämättä varmaan kotona niin kuin jaksa työpäivän jälkeen ehkä enää ruveta kuvailemaan mitään. Kyllähän me nähdään Hanssia niin paljon mäkkäripussinkaan tuolla kaupungilla. Menee sinne hienoon G-mersuun. On muuten musta G-mersu, AMG 63, on. Ja mäkkäripussi kädessä. Niin, kyllä. Tämä on ihan totta, eikä ihmisiä me ollaan. Kyllä. Eli jos me viihdytetään Aten kanssa tuolla jossain iltamissa, joudutaan juomaan alkoholipitoisia juomia, niin ei multa enää vapaa-ajalla mieli. Sitten Atella jää vähän vaihe päälle sitten. Ei pääsin sanoa. Mä arvasin. Ja tosiaan, sit kun tehdään ruokaa, niin tehdään vaan, mutta ei sit syödä kotona vielä 100 kertaa. Mutta mä siis saan unta, jos se mulla on rullakepu ylähuoneessa. Niin. Mullakin on kyllä paha tapa, niin kuin iltaisin ennen nukkumaanmenoa, niin mulla on välillä semmosia päiviä, että mä voin syödä niin kuin aivan mitä vaan ja niin paljon kuin sitä vaan on. Eikö se ole jännä? Se on niin kuin, mä en ymmärrä, mihin se menee. Ja se on aina illalla. Atte tietää, meillä on joutuhan herää yölläkin syömään. Hän herää yöllä. Kävelee unissa ja jääkaapille syömään. Pitäisi herää siihen, että on hirveä kusihätä, mutta et löydä itseäsi kusemasta vaan sieltä jääkaapille syömästä. Niin, nakkipaketilla käsi. Se on muuten paitaa. Sitten kuset sänkyy unissa. Kiitos ruokailu. Oli Levillä, joskus kaveri oli sammunut mökille, niin jääkaapin ovi auki ja käsi lihapullapaketissa. Kuuntelee. Nukku siinä vaan. Kyllä, oikeasti. Joo. Ei tarvitse selitellä, kuka söi lihapulla. Ei. Toivotaan aika paha. No. Mites sulla on lähtenyt some TikTokki varsinkin niin kuin ihan lentoon? No joo, se on. Ja kyllä, no mä väitän, että kovemmassa lennossa on itse asiassa tällä hetkellä Instagram. Joo. Koska TikTokki on vähän jämähtänyt siellä. Nyt on sen reilu 40 000, niin se on ollut siinä aika pitkään. Joo. Että Instagramia jos miettii, niin toukokuussa mulla oli 5000 ja nyt on 28 000. Joo. Niin se niin kuin on tällä hetkellä, mä en ole nykkerinyt kauheasti tuottaa sisältöä, kun on ollut remontti kesken, mutta taas rupeen kohta, niin mä luulen, että se kasvaa kyllä siitä vielä. Se on hyvä, mutta haluuko Jeff Wallin joskus, niin sä käyt vielä päivätöissä? Itse asiassa en käy, mutta en saa kyllä niin kuin tästä ruoanlaitostakaan niin paljon rahaa, että pärjäisin, vaikka oma yritys sitä vartenkin on, että mihin sitten näitä yhteistyötä voi tehdä, mutta mulla on tämmöinen tilanne tällä hetkellä. Mähän olin siis rakennusmies 10 vuotta. Tein ihan timpurihommia täällä pääkaupunkiseudulla ja ympäri Suomeakin sitten aikaisemmin, mutta nyt meni polvet niin huono kuntoon, että ne on niinku tekonivel kunnossa periaatteessa molempiin voi. Ei ole mennyt missään lätkässä vai pelkästään timpurihommissa? No siinä on niinku fyysinen työ ja sitten on paljon loukkaantumisia ja aika hyvä urheilutausta, niin että kaikki vähän niin kuin keskenään on sen tehnyt, että on niin pahat kulumat tullut sitten tänne ja nyt itse asiassa 25. päivä sitten leikataan tämä ensimmäinen polvi. Sun tulee semmoinen? Polvileikkaus tulossa. Joo, molempiin tehdään isot leikkaukset, niin ei voida sitä tekoniveltä laittaa, kun on sen verran vähän ikää, että pahimmassa tapauksessa niitä tulisi 3. Joo. Elämän aikana nyt tulee sitten semmoinen, vedetään reisilu poikki tosta ja tehdään siihen semmoinen kiilasahaus ja saadaan käännettyä polvilinja niin kuin 4 senttiä takaisin oikeaan kohtaan, kun se on lähtenyt karkaan 4 senttiä tonne ulos. Kuulostaa pahalta. Kyllä, että mä en ole niin kuin oikeastaan tämän vuoden alusta lähtien, niin en ole ollut enää töissä ja nyt tuohon, että oli, no tein mä osa-aikaisena sitten vähän aikaa ja nyt heinäkuun loppuun irtisanoin itten ja sitten aloitin opiskelun tuolla Rovaniemen ammattikorkeakoulussa rakennusmestariksi. Niin asut Espoossa tässä meidän
kyllä. Kylillä ja sitten Rovaniemellä, no se on joo, ihan vieressä. Joo, mä en sanonutkin, että mulla on Suomen pisin koulumat varmasti. Mety kävele. Pääskö taksilla? Varmaan taksillakin pääsi, mutta junalla nyt toistaiseksi mennyt ja nyt sitten menen lentämällä kyllä jatkossa, kun nyt pystyy ennakoimaan sitten niiden lippujen kanssa, saa vähän halvemmalla, mutta onneksi on monimuotoinen, ei siellä tarvitse kuin se 5-6 kertaa vuodessa sitten niin, olla paikalla. Joo, niin. Voi etänä opiskella. Kyllä. Niin. Olisiko sulla, no kerro. Niin, että rakennusmestariksi lukee tuossa, mutta mä laitettiin viesti, sulla oli tuossa remppa päällä ja että vielä tuon rempan jälkeen niin on intoa lukea rakennusmestariksi, niin jäikö traumoja remppaamista? Mä itse tiedän, että se voi olla välillä vähän haastavaa ja muuta. No ei oikeasti, se oli, siis tykkäsin kauheasti tehdä oikeasti, koska en ole koko vuotena oikeastaan ollut töissä. Ja sitten tein tuon rempan kuitenkin, vaikka polvet on huusi kyllä hosianna aika. No joka päivä söin purana, että pystyi niinku, kun polvillaan ei pysty oikein olemaan. Mutta mä tykkäsin tosi paljon tehdä. Tietysti mun auttoi se, että mun ei tarvinnut olla päivätöissä, että mä pystyn tekemään vaan sitä remppaa ja opiskelemaan. Se niinku helpotti, mutta kyllä itse tykkäsin tehdä. Niinku. Mutta nyt kun muutti ja vähän on vielä vaiheessa, niin nyt se vähän takkuaa se remontin tekeminen. Eikö Jon tuli vaan pohjustaa, että mun piti mennä jeesaa sähkössä, mutta aikataulu ei antanut periksi, niin sitten Valli joutui sitten hommaa toisen sähkärin. Niin. Joo, mutta niin sä laitoit teille kuvan sinne meidän ryhmään. Mikä? Oli ne villan. Tämä on yksi toinen. Mutta onko sulla haaveena sitten, että sä eläisit tuolla somella? Suomella elättäisit sitten itsesi jatkossa, kun opiskelut on vai onko vielä kova halu tuonne rakennuspuolelle? No, mä niinku ehkä semmoiseen tavoittelen, että se olisi vähän niinku 50-50 hommaa. Että ei ihan täys viikkoa. Niin, että ehkä pystyisi niinku rakennushommissa ehkä sitten olemaan vähän tämmöisen konsulttipuolella. Ehkä tarjoan semmoista apua ja sitten tehdä tätä ruoanlaitto-some hommaa siinä kans kyljessä, mutta se, että kumpi niistä sitten on suurempi, niin se on vielä. Hei, nyt mä keksin sulle bisnesidea. Te tiedätte, kun on isoja työmaita, niin siellä on semmoinen raksa grilli. Niin pop-upi, äijä painaisi vähän parempaa, tiedätkö, raksaruokaa, ja sit olisit samalla mestarina. Niin, safkiksen jälkeen ja mestari lähtee jatkaan. Te tiedätkö, mitä rakennusmestarihan antaa yleensä luvan, tai se päättää sen työmaapäällikkö, että saako sinne tulla se niin, koppi. Niin sä pääsit itse päättämään, että hei, mun auto voisi tullakin tänne näin. Kyllä, joo, ei, mä oon itse asiassa tätä miettinyt. Tos on aika hyvä, vaan tuli vaan. Että kyllähän noita, no nyt ei kannata rakennusalla hiljeneä. Se on aika huono. Joo, siellä ei ole asiakkaita. Niin, no. Joo, mutta ei se niinku yhtään pöllömpi ajatus ole, ja kaiken näköisesti sitä aina pyörittelee, varsinkin ennen kuin menee nukkuun, niin kaiken näköisiä bisnesideoita pyörii päässä, että mitä sitä rupeaisi, mutta kyllä ne pääosin pyörii siinä ruoan ympärille, etsiä sinne. No joo, mutta se vetää, se kertoo vaan siitä, että sulla on intohimoista juttua kohtaan, mutta toika ei ole niin helppoa toi, että voisi elättää yhtäkkiä vaan somella itsensä, että se vaatii aika, kuten jontu tiedät, tässäkin ollaan touhuttu, niin se ei ole vaan niin, että tehdään vaan. Ja joo, ei se ei ole silleen, että päättää, että nyt mä elän sillä, niin, se vaatii aika paljon. Grindausta niin sanotusti. Niin. Joo, vaikka ittenikin se yllätti kyllä, että sieltä kuitenkin tulee niin kuin sen verran, että en voinut ikinä sitä käsittää, kun mä oon aika tuore kuitenkin tällä somepuolella, että niin kuin se tuli yllätyksenä koko homma, mutta itsekin on varmaan vielä ehkä liian tämmöinen, en osaa niin sanotusti ehkä pyytää ehkä oikein, mitä pitäisi pyytää ja tällään. Niin tämä saa vielä olla kehitysvaiheessa, mutta nyt me ollaan aikaa kehittää tätä hommaa. Sulla on aikaa kehittää ja se, muista itsekin, niin se itsensä hinnoittelu oli kaikista vaikein. Kyllä. Se on niin kuin haastavin. Koska se vaatii, varsinkin ruoan laittu tuommoista videoita, sehän vaatii paljon aikaa ja muuta, niin se, että jos satasella tekee tai sä saat vaan 3 pussia makaronia, niin siitä hyödyksi, niin se ei toimi vaan se, että tässä sulla on itse asiassa hyvä manageri, toi on semmoinen luolamieshenkinen, että jos lähtee neuvotteluun, me ollaan oltu meidän neuvottelussa, niin toi se heti uhkaa. Mutta on koulutettu siihen, että jos kaikki neuvottelu niin kun avaimet on uhkaus, mitä ne oli, kiristys. Ja mikä tämä yksi oli? Mä eilen huudun, mutta siinä uhkaus ja kiristys on hyvin. Mutta siis periaate on tämmöinen, että sä meet vaikka nyt Atrialle neuvotteluihin, niin sanot ensimmäisenä, että mä tulin just HK:lta, kun se oli hyvä tarjous pohjilla, niin tää jontutyyli, niin tällä sä saat neuvoteltua hintaa ylös. Niin. Että en mä viitti, että toi HK antoi vähän paremman tarjouksen tossa noin. Niin. Joo, ei mä, no tätä käyttänyt niin kuin normityöelämässä kyllä aikoinaan hyödyksi paljon, mutta sillä lailla se pitää ollakin, että kyllä niin kuin omaan tekemiseen pitää sen verran luottaa, että sä kehtaat niin kuin pyytää siitä oikeasti ja sillä lailla niin kuin
pysyä kovana sen, että kyllähän ne sieltä sitten vastatarjouksen kanssa takaisin. Kyllä, se on sitähän se neuvottelu on, että se pomputellaan edestakaisin, mutta ei saa aina niinku tyytyä siihen, mitä toinen heittää ekana, että ei. Joo, mennään tälleen, mutta sitten pitää vaan sanoa, että hei, että nyt pitää vähän neuvotella, että näin halvalla ei lähdetä tekemään. Kyllä. Ja perustella se, että kun se vaatii, se on kova duunia. Niin, siihen se perustuu. Se on sama kuin töissä, sä pyydät palkankorotusta, niin kyllähän sun tarvii se pystyä perustelemaan, minkä takia sä sitä. Niin, onko työmäärä lisääntynyt niin. Vai vastuu, niin just näin. Ja mieti sillä lailla vaan ajatusmaailma, että kun ennenhän oli vaikka sanomalehdet oli se, missä ihmiset mainosteli tai telkkari, niin sanomalehdellä oli vaikka 100 000 lukijaa, mutta joo. Nehän ei ole kaikki just niitä kohdeyleisöä, mikä on. Mutta sulla on 40 000 ihmistä, ja ajattelen, ne on kaikki tykkää ruoanlaitosta. Niin. Sulla on aika helvetin hyvä levikki siinä oikeasti, että se firma, vaikka nyt nekin tätä Atria nyt, vaikka se tavoittaisi just 40 000 oikeita ihmistä, kun se, että sulla on 100 000 Hesarin lukijaa, mistä 10 000 ehkä ruoanlaitos tykkää. Joo, tämä idea siis että niin, sulla on hyvä valtti siinä aina, muista se. Sä saat niin yksilökohtaisesti näytettyä noin nykyään somesta, kun lehtijakelussa Katte sanoi, niin me tiedetään vain jakelualue. Niin. Et Länsiväylä espoolaisille tuttu. Mm. Ja mikä teillä on Helsingissä ilmaislehti? Helsingin Uutiset. Helsingin Uutiset. Joo, joo. No niin, eli sinne mainos, ne myy sen mainoksen. Hei, meidän jakelualue on 150 000 ihmistä. No kuinka moni näistä 150 ihmisen on ei mainoksia tarra? Niin. Kuinka moni ottaa niin kuin minä? Niin joskus niin suoraan mainokset ja vielä lehtiroskikseen avaamatta niitä. Kyllä. Ja yleensä joo. Siellä on vielä laskut välissä niin kuin mun tuurilla. Joo, kyllä tämä niin kuin on nykypäivää tämä sosiaalisen median markkinointi vaan. On. Itse on sitä just painottanut niin kuin kaikissa neuvottelutilanteissa, kun mullahan on seuraajakunta koostuu käytännössä yli 35-vuotiaista ihmisistä. No. Ja vielä 70% taitaa olla naisia. Niin on hyvin semmoista. Meillä on ihan toiset päästä. Niin. Mulla on 95% miehiä. Joo, ehkä tätä kautta tulee teillekin niitä penaalia. Se on se eka kerta. Et se on niinku sitä painottanut just, että on aika ostovoimasta seuraajakuntaa ja varmasti ruoanlaittoa rakastavaa seuraajakuntaa. Et varsinkin Instagramin puolella, että siellä on niinku tosi paljon semmoista, varsinkin näitä kaikki mun kaverinäidit seuraa mua ja niiden mummut. Ja. No joo, ja Instagramissa yleensäkin, tietenkin ikärajakin on korkeampi kuin TikTokissa, niin, ne on kyllä, vanhempaa kyllä. Ihmistä, mutta kyllä siellä niin kun ylempäätään mä oon tehnyt tutkivaa journalismia, niin siellä on vanhempaa jengi Instagramissa joo, kuin TikTokissa. Että jos TikTokissa jollain ihmisellä on 100 000 seuraajaa, niin sitten taas sitä vanhempaa väkeä voi olla Instagramissa vaan 10 000. Kyllä, joo, kyllä mäkin olen niinku sen huomannut, että jos joku video trendaa oikein tosi hyvin TikTokissa, että se saa satoja tuhansia näyttökertoja, niin kyllä siitä niinku suurin osa on sitä nuorta ikäpolvea niinku siitä määrästä. Että kyllä. Että se, että jos mä mainostan siellä jotain kalatuotetta vaikka videolla, niin todennäköisesti niistä mopoikäistä kavereista ei kauhean moni osta sitä kylmäsavulohta. Kyllä. Noisin kuin Instagramissa sitten taas, missä on vanhempi väestö, niin just tää. Niistä varmasti moni ostaakin. Mainitsit tuon kalan, niin äijä harrastaa perhokalastusta. Joo, kyllä tulee niinku harrastaisin enemmän, mutta nykyään ei vaan jotenkin aika riitä ja sitten on niin kriittinen jo sen, tai sellaisen paikan suhteen, että Keski-Suomesta löytyy vasta ensimmäiset joet, mihin niin, jaksaa mennä. Tosi Orvipurossa nyt on harvemmin perhokalastetaan. Niin, pari kertaa käynyt tuossa Vantaanjoella joskus aikoinaan, että ei kyllä siihen, ei vaan syty. Niin, ei oikein, voi siihen ryppäämään mennä heittämään perhoa samaan aikaan muutama heiton. Siihen ehkä se on enemmän, että ei kyllä kalastuksen kannalta. Mutta. Kova. Hei, ennen kuin mennään kysymyspatterista, otetaan tuolla. Mutta sillä että te olette molemmat kokkeja, niin te voitte joskus tehdä yhdessä joku juttu. Se on ihan, tehdä? Siis joku, ihan ilman muuta. Se olisi hyvä, niin, niin saatte toisilta vinkkejä. Ja. Kyllä. Tehdäänkö sun OnlyFansia vai mun OnlyFansia? Niin, se on ihan sama siis kumma vai sitten jemmeen yhteiseen. Tehdään yhteinen OnlyFansi. Me sanotaan molemmat fakta ruoanlaittoja. Keksitään ihan uusi aluevaltaus. Niin, no, se olisi tietysti sitä mun muijakin jopa ehdotti, että sun pitäisi sinne OnlyFansiin tehdä semmosia ilman paitaa kokkausvideoita. Niin jäi, just mulla se ei toimi. Mä kokeilin, ei toiminut. Ah, okei, okay, joo. En mä oon kokeillut sen. Kato, Jonttu halusi, että se tekisi OnlyFansiin niin, että se tehtäisi susilautona sen päälle tuohon. Live-platteri. No, se olisi. Se voisi tehdä sen. Niin. Sitten tippaa soijaa tuohon, tiedätkö, mun soijaa tuohon lapaan. Hitti, mä en maksaisi tosta ikinä, kyllä se olisi ihan varmaa. Wasabiin änneihän. Sä et ole kohderyhmä. Niin, mä en ole. Mä haluan tietää, kuka on sitten.
tuossa tapauksessa. Hei, mennään osioon tuohon, mennään. Mennään Rexelin osioon. Suomen luotettavin sähkötukkukauppa. Se on Rexel, sen kaikki tietävät. Meillä on Valli, niin meillä on Rexel tuonut tämmöisen kahvin, Puotilan kartano tekee, niin tää on tekijöille, ei nysväreille. Ja me halutaan katsoa, ootko tekijä vai nysväri, kumpi sä oot. Meillä on täällä kysymyksiä ja mitä ekana tulee mieleen niistä, niin sit heität vaan ajatuksen ja sit Jonttu voi vaikka lopuksi tehdä sä oot tuomari. Tuomari. Sä voit sit päättää, että onks Valliin. Sen Valliin tekijä vai nysväri. Mutta siis tosiaan 5 sekuntia, mitä tulee ekana mieleen, niin kahvi. Hyvä. Rakkaus. Tärkeä. Kulinan risti. Minä. Syksy. Perseestä. Some. Tulevaisuus. Alkoholi. Pakko ottaa välillä. Jengi viihtyy. Hyvä podcast. Peura. Loistava liha. Otetaan vielä viimeinen, niin otetaan, Jonttu sano se viimeinen. Viimeinen, ruoka. Elämän yksi tärkeimpiä asioita. Se oli loistava vastaus, come on. Tekijämiehiä. Tekijämiehiä, sieltä saat kahvia matkaan. Kiitos, se olikin loppu kotona. Nyt sait laadukasta, ei ole mitään juhlamokan paskaa. Mut hei, kiitoksia, kun tulit vieraaksi meille ja musta mahtava nähdä, että ei ole intohimoa ruoanlaittoon. Ja tosiaan, jossain kohtaa, niin se olisi makevaa. Otetaan jossain kohtaa taas vieras, kun on tullut uusia reseptejä ja mä toivottelen hyvää syksyä ja talvea tähän näin, niin olemme kuulolla taas. Hei, ja nyt vielä loppuun, niin totta kai, hei, missä pystyy Jeff Wallinia seuraamaan? Totta, hei, anna muuta kameroille, niin menisi oikeastaan. Mitä kamerat siellä on? Ei muuta kuin Instagramista Jeff Wallin ja TikTokista löytyy samalla nimellä, niin sieltä huippureseptejä katselen. Kaikki seuraamaan, varsinkin naiset. Periaatteessa voi miehiäkin tulla, kun niitä voi olla vähemmän. Ja ruoanlaitto on kaikkien juttu. Kyllä. Se on totta. Se on hyvä ruoka, eikö se ole ja parempi mieli, eikö se mene niin, että se kyllä, toimii? Se toimii. On koko perheen hommia. Kiitos äijälle suuresti, että pääsit tulemaan. Loppuun vielä, että Jontulahan on niin sanonut aina, että ruoka on korvannut seksiä. Niin näkyykö se jotenkin? Niin, mennään eteenpäin. No niin, seuraavaksi vuorossa sporttivartti. No niin, Tismo, mitäs meillä on tällä viikolla sporttivartissa? Mitä sä haluaisit, että olisi? No, jääkiekkoa. Niin, ei oo. Jalkapallo. No jalkapalloa voisi olla vähän se. No mitä meillä on jalkapallossa? Mestarien liigaa. Kova. Pelataan lohkovaiheiden viimeiset kierrokset, ja nyt tosissaan monissa lohkoissahan niin kuin on peli jo selvä. Okay, eli okay. Mitkä ryhmät jatkaa mestarien liigasta pudotuspeleihin, mutta sitten siellä on toki vielä tilanteita päällä niin sanotusti, eli kaikki lohkot ei ole selvät, ja mä takerun lohkoon F, koska siellä se tilanne ei ole vielä ihan selvä. Siellä on semmoinen tilanne, että ennen viimeisiä pelejä niin Dortmundilla on 10 pistettä, PSG on 7 pistettä, Newcastlella ja AC Milanilla on 5 pistettä. Paljon Cityllä oli? City on jatkossa. No niin. City on jatkossa. Ei tarvi huolehtia siitä. City tulee voittaa. Manun miehen ei tarvi huolehtia City. Ei, kyllä mä niin kuin sä muistat, mä oon sanonut, että se Haalandia mä fanit aika hyvin. Joo. Kyllä Cityllä on sinällään pullat ihan hyvin uunissa. Mutta tosissaan niin Dortmund menee jatkoon tästä lohkosta. Mutta sitten tässä on nyt vielä PSG jätti pikkasen edellisen kierroksen ikkuna auki vielä muille, kun PSG niin sanotusti töpeksi kotonaan Newcastlen kanssa. PSG loi maali odottamaan yli 4 maalin verran, mutta peli päättyi 1-1. Eli Newcastle raapi sen tasurin sieltä, ne johti vielä lisäajalla, mutta PSG nosti tasoihin sitten pilkulla. Ja olihan se aika yksipuolista, varsinkin se toinen puoli aika, mutta PSG tehottomuutta. Mutta PSG tosissaan 7 pistettä ja PSG pelaa Dortmundia vastaan vikan pelin. Ja siinä on semmoinen tilanne, että Dortmund ei ole mikään haarukkapala, että siinä joutuu vääntämään tosissaan, ja jos PSGtä onnistuu häviämään, niin tämä vielä saattaakin kääntyä sille, että PSG on ulkona. Ja tasapelikään ei riitä PSGlle, jos Newcastle voittaa AC Milanin, koska keskinäisottelut ratkaisee. Eli mä takerun semmoiseen peliin kuin Newcastle ja AC Milan, jotka on molemmat 5. pisteessä ja jahtaa 7. pisteessä olevaa PSGtä, niin tässä on molemmilla ainoa yksi tavoite on voitto. Eli nyt, jos puhutaan mestariliiga jatkopaikasta ja toki myöskin
tämän lohkon kolmannesta sijasta, joka takaa Eurooppa-liigan pudotuspeleihin pääsy. Niin tässä on niin kuin kaikki aukeaa, nyt pitää vaan voittaa. Ja Newcastle pelaa kotona. Ne pelaa kotona ennakkoluulottomasti, lähtee varmaan hyökkäävästi pelaa. AC Milan ei ole mikään helppo pala. Nämä pelas 0-0 ekan matsin Milanossa, mutta sanotaan, että AC Milan loi siinä maali odottamaan yli kahden maalin verran. Kyllä siinä niin paikkoja oli. Mutta nyt niin sano vaan, onko? Joo. Tiedätkö, kuinka onnellinen mä oon? No. Että se Patrick Kane sai pahvia ja rupesi pelaamaan siinä mun fantasijoukkueessa. Sun on pakko olla tosi onnellinen, kun kesken mun analyysin niin ei, kun tuli mieleen sen. Vaan. Tuli tosiaan, heräät sä monta kertaa yössä yleensä miettii tota asiaa. Kuselle vai siihen, että Patrick Kane? No kuselle. Muistat, mä sanoin sulle viime viikolla jo, että... Et sä kuse housu öisi, ei sun tarvitse herätä. Ei kun sänkyy. Niin, mut Patrick housu. Kane mun no. NHL-fantasi joukkueessa, mieti. Mä oon tosi onnellinen sun puolesta. Kiitos. Mä oon tosi onnellinen. Mä halusin tän sanoa. Kiitos. Kiitos. Mutta jos palataan tähän peliin, niin tää on pakko voitto molemmille. Kiitos. Ole hyvä. Ja Milan oli kotiottelussa, loi huomattavasti enemmän maali odottamaan, ja täälläkin Milanilla on hyvät mahdollisuudet, niillä on laadukas hyökkäys. Nyt on kyse siitä, että mitä toi peräpää pitää, mutta mä lähden puhumaan sen takia enempää vielä kokoonpanosta tässä, koska kun me nauhoitetaan tätä, niin on vielä vähän aikaa matsiin, että katsotaan sitten, että ketä siellä on tuoreella jalalla ja ketä on loukkaantunut, ketä pystyy pelaamaan. Mutta tässä on semmoinen lähtökohta tässä matsissa, että ei mitään kivitaloja kannata hakata panokseksi, mutta ihan varovainen kokeilu Newcastle AC Milan yli kaksi. Pikku rivarinpätkä vaan. Niin, Newcastle AC Milan yli 2,5 maalia, kerroin 1,91 aimina, se on mun mielestä yllättävän hyvä tähän, koska tosissaan niin molemmille kelpaa vaan voittoja, varsinkin jos ensimmäiseen puoleen tuntiin saadaan avausmaali, niin sen jälkeen se avaa peli entisestään, toisen on lähettävä hyökkää. Eikä toi Newcastlen puolustuskaan niin nyt kuitenkaan niin, meikäläiset on vakuuttanut, että sitä ajatellaan asemilla, niin hyökkäyskalusto ne pystyy haastamaan vieraiskin ihan hyvin Newcastle. Niin tähän yli 2,5 maalia tämmöinen ennakkokokeilu. Loput on sitten mun Facebook-sivulla, kun mennään lähemmäs mestariliigapelejäkin, niin sinne ilmestyy. Mutta Newcastle asemilla yli 2,5 maalia. Okei. Tällä mennään. Tällä mennään tällä viikolla. Tällä mennään. Mennään takaisin tonne toiselle puolelle. Mennään pois. Mennään pois. Pois, pois, pois. Mennään pois. Pois. Keisari! Sellainen oli sportwartiat. Semmoinen oli. Oliko sulla aina semmoinen fiilis tuosta leftiksen jauhomisesta? Tiedätkö, kun olisi ollut jossain tiedätkö, hississä tai jossain semmoisessa? Ei. Ei tule. Ei mullekaan. Hyvin tämä toimii, kun kato, haukuttuu, että Atti osaa hoitaa. Yritin, siis kuuntelijoille tiedoksi, niin mä yritin laittaa hissi muussa. Ei tuu! Missä on hissi? Mitä? Missä on hissi? Nyt tuli. Rauhoitumaan. Ei, tää on hissi muussa. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Käännös se kattoo tuolla kuin koiranpentu. Mä en ole tehnyt yhtään mitään. Mutta se on ollut hauska ollut vaan puhetta, että mun pitäisi siirtyä pois tuosta näppäimistä, että tämä menee paremmin. Niin ei sitten alkanut hyvin sullakaan, että kolme ei. Ekaa napakin painelusta on ollut päin persytä. Kiitos, kiitos. Sieltä tulee vaan. Löylyä lisää. Löyly lisää vaan. Mutta kyllä se on vaan nyt huomataan, että Salminen takaisin tuohon näppäimistä. Ei, Salminen, sä et tule lähelle. Ei se, että sanotaan, että päästä olla edes oikealla napeilla, mutta sä oot ollut... Ei vittu. Sä et tule lähellekään hallintalaitteita. Mitä meidän piti tähän loppuun vielä sanoa tänään, jotta hei, sitä piti mainita siitä YouTubesta. Niin, tosiaan YouTubessa löytyy meidän kästit kokonaisuudessaan ja pätkät sieltä, niin käykää ottaa. Tähän laitetaan alapuolelle. YouTube. Tai yläpuolelle. YouTube. Ja tämä video on YouTube. Tämä on YouTube. Ootsä kattonut meidän videot? Ei, ootsä kattonut. Kuunteletko meidän omia podcasteihin? Ei, no sen verran mä oon kattonut... Ikka on sanonut, että sä kyllä kuuntelet. En mä kyllä aika vähän loppujen, mutta sen verran mä oon kattonut vaan noita videoita, mitä ne näyttää. Ja hirveältähän se näyttää. Näyttääkö? Näyttää. Ei se, ei se, Näytäks mä lihavalta? No, se on lievästi sanottu. Se on lievästi sanottu, että sä näytät jättiläiseltä. Okei, okay. Sittenhän meidän pitää vaihtaa editoja, että editoimiset aikaa. Joo. Käykää Instagramissa seuraamassa... Jengi viihtyy podcastia ja siellä on Texas Pete tuotepalkintoja jaossa joka viikko. Kyllä, kova, kova. Mikä sun suosikki on noista nyt? Onko se sen karlikki? Karlikki. Se on kyllä hyvä. Mikä sulla on? Mä en ole itse asiassa ihan hottia maistanut, niin mä otan sen seuraavaksi työn alle. Että. Siis onko nyt niin, että me ollaan koko syksy tässä niinku yllytetty leftistä tekee niinku tuttavuutta Texas Peteen kanssa ja sä et ole niinku edes, niinku, ootko sä päässyt niinku harrastamaan rajumpaa yhdyntää?
Niin. Ootko pannut kämmenelle hotteria ja sille ihan kunnolla? En oo. Enkä mä toivon mukaan, että kyllä mä ruokaa yritän laittaa tuota aikaisemmin. Yritän, mutta kyllähän se silloin yhtyy sun kieleen jotenkin. Niin, kyllä varmasti. Mutta joo, en tota hottia maistanut. Karlikki on hyvä, tykkään siitä. Se ja on hyvä tuo. Laitan sitä nuudeleihin ja mihin kaikkeen sitä voit laittaa, tietysti. Niin. Mikä sun bravuri on noin Texas Petestä, niin onko se joku majoneesi pohjainen juttu? No se toimii, mutta karkki toimii ihan mihin vaan. Sä voit testaa leivän päälle. Hei, itse asiassa me tehtiin rapujuhlis sillä, että tehtiin majoneesisoosia. Niin puhuit jo. Joo, ja laitettiin sinne vähän. Se toimii. Joo, se on hyvä. Antaa kivan pikku mausteen. Toivottavasti Jeff Walling rupeaa kans tekemään tuttavuutta Mr. Petein kanssa. Kyllä, kyllä. Ja sit on mertsiä myynnissä. Store.larvinen.com, jengi viihtyy mertsiä. Siellä on. Myös tommonen. Tää on kova. On mannekiin siinä. Eikö sitä nousta ylös siitä? En mä kato, paljastu, että mä oon lihava. Mäkin yritän tämmösiä löysiä, mutta nää on ihan kireitä nykyään. Hei, kiitos teille ja tässä on vierähtänyt taas hyvä tovi, niin ensi viikko. Ensi viikolla jatketaan. Moi moi.